Tik. Hyvä, kyllä. Laitena. Toisinpäin, näin päin. Näin. Hei Oni. Onni voi vähän nauraa. Hei, mitä kuuluu? Nauraa vähän. Hei, älä niitä tikkuja lattialla pyörittää. Aleksi, istupa nyt nätisti. Muuhan voi ottaa kuvan. Hei, mitä kuuluu? Aleksi, Aleksi, nätisti istutaan. It's video. Sorry? It's video, not photo. Ai jaa. So, can he say something? Aleksi, sano jotakin. Mitä? Sano jotakin. Mitä? No, mitä teette ulkona vaikka? Oletteko piilosilla? Olimme. Pimeässä onkin hyvä olla piilosilla. Lamput pois ja vaan mättään kolloon piilo. Niin. Näkyy vain silmät niin kuin siinä kirjassa. Niin. Älä, kun mitä syöt niillä? Aleksi. No mitäs on niin? Laulappa kuule meille aakkoslauluja. En. Etkö laula? Montakos lilaa kalaa sinulla oli? Aleksi. Oliko niitä 8? Taisi olla 8. Okei. Heippa.